tämmöstä olekaan. Sitten aletaan hommia. Oh yeah. Oh yeah. Kengät kopista. Vikisemättä. Moro! Joo, tämä tästä ensin. Meko. Joo. Moro! Tää on just sellaisen ihmisen, joka inhois ajaa jokin autopesuun semmosen unelman. On pikkasen kapealla noi Kiskot? Niin. Ei no. Ei oo hirveesti on nyt vielä nyt matala profiili vannetta tässä. No niin, joo. Sieltä vähän otti kiinni perään. Kaikki piippaa. Ja radiopiippa. Radiopiippa. Tokyo Driftikin tulee. Ei tää fokusoinut ollenkaan. Ei tää... Klassikko. Klassikko. Nyt sun toppatakki. Autos. On mulla toppatakki. En mä ajatellut lähteä Lappiin ilman toppatakki. No ei. Nilkkasukat ja pitkät kalsit. Ja nilkkasukat. Täytyy olla. Semmosella varustuksella meidät saa palkattua. Vaikka Lappi. Mitä toi merkki? En kyllä tiiä. Kiveä. Se on sininen peruna. No se onko aika lähellä. Nyt on vihreä. Vai? Sä voit ottaa hetkeksi. En ota. Niin. Pidä laukku. Niin mikä auto? No, Temmihän se olis. Ja vielä ikävä kyllä kaksovin. Mut hei, vielä on mahis hommaa semmosia laitteita. Niin. Se on kaikkea muuta kuin käytännöllinen. Minkä vuoden? Oisko ollut 10? Vai uudempi? On se uudempi kuin se on. Tää on sitä F-mallista. Ähvä. Jos joku ihmettelee, että tää näyttää vähän tuskaiselta. Ja että miksi ihmiset me kannetaan 90 näin paljon tavaraa. Luotettavampi mieli on niin ottaa ne mukaan tänne hyttiin, viettää autoon, koska meidän niin tuotannon pääkalusto on näissä repuissa. Tietokoneet ja kamerat ja muistikortit ja kovalevy ja kaikki sellainen. Hyö. 265. Hyö. Onko sulla tähän akkuja mukana? Oo. Ja nopea ja Pasilas vessassa tai Triplan vessassa, jos siinä on ensimmäisenä kaveri ovella. Kertis munkin Pinon kanssa jakamassa. Kertis mukaan ja huutaa kaverille. Oot siellä valmis? Sitten mä avaan oven sit vessakopissa, kato muuten se vähän täytty niin. No se olikin varattu ja sitten tulee toinen ovi. Tulee kaveri. Nyt oli vedettyä päätä. 4 ukkelia siinä pesee käsiä mun ympärillä. Tai siis mä olin ainut, joka pesi niitä käsiä, mutta
En mä tiedä, eipä mulla muuta. Tämmöstä ootkaan. PFP. Onko näissä ootko kattonut lisävarusteita, että onko tässä vilkku? En tiedä. Ainakin siellä sanottiin, että vilkkunesteet on lisätty. Ei siellä. Ei siellä ole vilkkua. Ei, se on vaan moottorivilkku. Siellä on putkista. Voi jumala. Sitten mennään. Nice piste. Kuinka vanha sä olit, kun tulit ekan kerran junassa? Hyvä yli 10 oo. Ainakin Pekka mä olin joku 15-16 mä olin. Mikä on sitä tajunnut? Tänne se oli D. Mennäänkö vaan varmuudeksi sisään tästä näin nyt? No mut tossa oli just konduktööri. Mennään varmuudeksi sisään. Niin pääseekö tää? Terve! Ootteko tuossa kyyttiin tähän junaan? Kyllä. Pikkusen oli vähän vielä tiukilla. Okei, no. Kiitos. Se oli siinä pistää junaan liikkeelle tosta ja vähän inimettelee. Juu. Ja mitä se meni? Eihän tää nyt vielä lähde. No, en mä tiedä. Ei pitkä matka junat nyt ikinä ole lähtenyt sillä nopeasti. Vuonna 105. No voi olla. Kaa tilaa. Tää linssi kyllä vähän vääristää tää homma. Kato. Näin. Nyt tää on tää seinässä. Joo, pystytkö oikein? Vähän huijaa. Ja sit niille, jotka ei oo ollut yöjunassa, niin siis nää laitetaan nilkkoihin ja siltä varalta, että tippuu. Jami tulee sitten roikkumaan. Kiitos Suomen valtio. Tää tuntuu yrittäjästä tosi hyvältä, että jotain tarjotaan. Eikä oo edes maksettu yhteistyö. 2309. Thank you. Täällä on muutama muukin. No niin, ja iltapalaksi illalliseksi tämmöset gourmet, elikkä pasta carbonaraa VR:ltä ja Lidlin pähkinöitä. Ja fish. Ei oo maksettu yhteistyö. Ei oo maksettu yhteistyö tämäkään. Voidaan ottaa maksettua yhteistyötä, että saadaan Pähkinöitä ja vissu. pähkinöitä ja vissu. Pähkinöissä ja vissuissa ei oo mitään vikaa. Good morning from Winter Wonderland. Oh yeah. Ja sit Rovaniemelle saavuttu. Kello on 8.30. Tästä matkajat Ylläkselle ja tarkoitus olisi kuvata
yksi huvila tänään. Sitten tehdään valokuvat ja videot ja vähän lifestyle-matskua. Ja pienen haasteen siihen ehkä luo se, että ainakin netin mukaan niin päivän pituus on tunti 38 minuuttia valoisaa aikaa. Niin meillä ajaa tästä nyt Rovaniemeltä Ylläkselle pari tuntia ja tästä aamupalat, reissarit ja muut nyt naamariin ja sitten päivä starttaa siitä. Oli kyllä huono yö junassa. Ei tullut nukuttua juuri ollenkaan, ei vaan niin. Ei lähtenyt. Ei lähtenyt. Josko sä tästä lähtis? Jos siitä sitten lähtisi. Ainakin. Upea viestiä, miten matka sinne? Hanging round after last orders, but still so far from home. It's like we're burning into embers. Täyspäivä käynnissä. Fire Auringonvaloa ja world sillä as the days keep rolling on. Sitä otetaan omnia. Living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone. As time goes by, won't keep on muuten huomattavasti was never letting go, tyylikkäämät nämä never letting go. Pasilan perunat. Time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go. Se on kuvauspäivä numero 3. Meillä on valosaa aikaa jäljellä noin tunti. Koitetaan saada tähän näin vielä vähän klökiä ja puksakahvia ja semmoista lifestylea tehtyä. Sitten sen jälkeen meidän valosaa aikaa siinä. Me lähdetään Rovaniemelle takas himaan meidän vlogit täältä kesken työpäiviä. No, on vähän jäänyt, mutta vedetään jotakin yhteenvetoa tuossa kohta ja laitetaan tähän näkyviin, miten me ollaan saatu aikaiseksi. 27 astetta mulle pakkasi. Joo. Vähän glögiä, tuossa on kuumaa vettä, keitettyä vettä. Katsotaan mitä se lähtee. Noniin. Nyt tultiin kuvaa vielä viimeiset shotit tänne laskettelukeskukselle ja... Joo, ajoitus oli aika täydellinen. Alle 10 minuutin käppi siihen niin, että auringon laskun kajastus on ohi ja kävi vielä tuuri, nähtiin aurinko tuossa matkalla tänne tuolla tunturin päällä. Ja jos sä käännät kameran tonne, että vieläkään näkyy yhtään aurinkoa tai kajastusta, mutta ei varmaan hirveästi. Mut kyllä on nätit maisemat ja kyllä täällä kelpaa kuvailla. Kyllä. Ei mitään, sit se olisi tästä näin. Nyt olisi vähän niinku kaikki kuvaukset kuvattu ja tästä pitäisi sit lähteä kohti takaisin majoitukselle ja Majoituksessa nopea pysähdys ja sitten
sitten jos tänään kerkeis syömään, niin nopea safka ja sitten Rovaniemelle. Siellä odottaa auton lastausjunaa ja aamulla ollaan 9 Pasilassa. Selvä. Sinne siis. Auto jätetty junaan ja sit mennään heti johonkin. Weight of the world on your shoulders. 20 kuusesta näyttää automittari pakkasta. Present wounds all gone home. We all fired up, tangled up. We're enmeshed to the point of messed up. As the days keep rolling on, we're living in hell again. I still hold you in my arms when you say you've been gone. Sait vasta. Siinä jo. Vähän käy samalla tavalla kuin Pasilassa. -19. Ei oo yhtään enää kylmä. Taksina on Audi A6. Se ei varmaan näy edes linssistä. Enää 10 vaunua. Vetikö joku jäätelöä? Niin tässä. Joo. Kyllä. Ravintolavaunu. Aida. Place to be. Vielä on matkaa. 2-3. Tää on ihan klassinen. Koko junan viimeinen vaunu. Ja aina kun lähtee johonkin ulkomaillekin, kun vähän semmonen fiilis, että olisi ehkä kiire, niin se on just niin kliseisesti viimeinen portti. Aina. Hyökkää sisään. Olette aktivoineet sen oman paikkanne tai hyttinne. Ja jos olette siellä omalla paikalla tai hytissä, niin emme tule matkalippua enää tarkistamaan. Mutta jos ette ole siellä, olette esimerkiksi ravintolavaunussa, niin tuo matkalippu on aina esitettävä. Kyllä on tilaa. Hyvä. Yhteydessä. Ja tuo ravintolavaunu palvelee varausta numero 24. Jamin paikka löytyy. Ei huono. Mikä fiilis? Messaravintola on. Oi. Sano kun tuolla. Joo. Mut ehkä neliöllisesti. Tässä on jopa enemmän kuin siinä edellisessä. Koska Todennäköisesti joo. The restaurant car and the conductor's workstation are located in car 24. Have a good trip. Noniin, kuvaukset on saatu tehtyä ja nyt on aika poistua. Tässä pieni pätkä siitä, mitä me saatiin aikaiseksi. Bands to the red side. She pull out with a friend and I'm on it like a red dye. I got my sights on a headshot. Yeah, straight she got a man, let her leg drop. Both sides, switched up out of blue, yeah, she played both sides. Club from door to door, tryna change her life. Nah, you just do that. I can tell just by the way you talk, yeah, you do this often. Not that you know what to do, just by the way you are tired. Tell me any problem, no, I can solve it. Fuck the post, cut to the match, she like Michael Jordan. Both sides, yeah, switch your bottom bar, you won't need him. Yeah, he only talking dollars, you won't see, oh no. Red stain on her lips just like a demon. She got a dragon on her back, don't catch her breathing. Yeah, oh God, gotta keep that 40 just in case.
face. And she bought it like a lamb, nothing pretty but her face,